Yhdysvaltain Allen sai hieman korkeammat pisteet kuin uskoimmekaan, mutta siitä huolimatta Liu johtaa edelleen. Ferreira, kanadalaisluistelija, toisena. Ja tässä mies, joka saattaa tuota kärkikaksikkoa muuttaa. Euroopan mestari 5 vuotta sitten Helsingin Euroopan mestaruuskisoista, Ukrainan Dmitri Dimitrenko. Kolmois Axel kaksois tulppiyhdistelmä, vihdoinkin yksi onnistunut yhdistelmä. Lähes paikalleen tuli sitten jo tuo tulppi perään, mutta tuli kuitenkin. Ja kolmois Lutz yhdistävistä askelista. Askelsarja, jossa Dimitrenko koko askelsarjan ajan liukuu vain oikealla jalalla. Hän ei vaihtanut kertaakaan liukuvaa jalkaa ja pystyy silti pitämään tuon vauhdin koossa koko ympyrän askelsarjan ajan. Tästä ollaan kahta mieltä tuomaristossa varmasti. Sostakovitsin musiikkiin aika dramaattinen.